Tää on mönkiä. CF-moto Z-Force 950 Sportti. Niin sanottu Leevin kuravaunu edition. Elikkä no näkee. Jotain eroahan siinä on. Puskurit on muokattu itse. Etutakaa. Kaikki tukivarret on muokattu itse. ITP-kryptidit 32-tuumaset, 15-tuumasella lukkokehävanteella. Katoppa näitä. Älä koske sitten. On terävä. Team MSC-teippisarja Jenkeistä. Koko maailman kolmas yliteipattu Ken 2 Z-Force. Mutta sehän ei riitä, niin vedettiin pikkasen tällä mun lempivärillä. Sliceri teki logot hologrammilla ja siellä on pohjapanssari, vauhtivarikon variaattori totta kai. Kaikki valot, lisävalot, työvalot, maastoajovalot laaserilta. Ja tässä tästä tykkäät. Se on timanttikatto. Tai tommonen mikä toi on? Se on tähtitaivas. Ja itte tein. Ja pakoputkihan, näytäpä miten pakoputki tulee vakiossa. Pakoputki on tuossa. Meillä laitoi sinne vinssi. Pakoputki on tuossa. On aika paha ääninen, mutta ei oo niinku vinssi missään töröllään, kun tällä ajetaan koko ajan ojaan, niin tää on täällä hyvin. Ja kaipas oli pääpiirteittäin. On se lista pitkä, mutta ei muista mitä siinä on tehty. Joko sä oot käynyt koe ajamassa? 2 tuntia on ajanut. Kyllä. Ja mitä on mennyt rikki? Ei mitään! Ei vielä mitään, ei ole mennyt. Mutta kyllä se on tarkoitus rikkoa, se on ihan selvä asia. Käykö sä tällä sitten tapahtumissa Raajärvellä tai muuta? Raajärvelle on ilmoittauduttu, katsotaan muut tapahtumat, niin mahdollisimman paljon totta kai koitetaan käydä ajelemassa. Menikö tähän koko vuoden viikkorahat? Pikkasen velaksikin. Joo, ja tosiaan nämä raudathan on jauhemaalattu kaikki, ihan kaikki. Että nehän on mustia muuten. Ja no tossa on hintalappu. 15,990 maksaa peruskone, niin tolla saa tulla hakea. Niin tää on ihan myynnissäkin sitten. Kaikki on pakko myydä, kun rahat loppuu. Kyllä. No mikä on niinku, jos asteikolla 0-10, niin arvosana, minkä antaisit tälle laitteelle? No, niin kiireessä tehtiin, että totta kai monta asiaa olisi tehnyt vielä eri tavalla ja tehdään eri tavalla. Pakoputki tehdään kokonaan uudestaan ja muuta. Kai tää on pakko olla sen verran tyytyväinen, että 9. Vai mitä itse oot mieltä? Kyllä, täys 10. Pistäkää kommenttia. Pistä kommenttia alas, että mitä oot mieltä. Selvä homma. Jatketaan. Jatketaan.